todellakin koronarajoitusten jälkeen meillä on taas hieno mahdollisuus kokoontua yhteen kunnioittamaan veteraanisukupolvea tänä päivänä. Ja pitemmittä puheitta haluan oikein lämpimästi toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Kiitos. Yhteiskunnasta on muodostunut monipuolinen
rauhaa rakastava, hyvinvointia korostava yhteisö, jossa elää. Jossa tämän kaltaiset päivät ovat normaalia juhlaviettoa. Kuten sanoin, 80 vuotta sitten yksi kansaa kovimmista koettelusta oli alkamassa. Euroopassa puhalsivat tuulet, jotka pikkuhiljaa olivat 30-luvulla lähteneet kärjistymään. Ja näiden myötä Suomikin joutui sitten sotaan. Sodan jälkeen alkoi kylmä kausi, kylmä sota. Ja kylmän sodan aikanakin noudatettiin eräällä tavalla sääntöjä. Kaikki tiesi, uusi sota voisi olla tuhoisa. No nyt Eurooppa on taas muuttunut. Helmikuussa 22, eli pari kuukautta sitten, Venäjä aloitti laittoman hyökkäyksen Ukrainaan ja näin siirsi Euroopan takaisin menneisyyteen. Viime vuosikymmeninä kylmän sodan jälkeen Suomi liittyi Euroopan yhteisöön, otti uuden rahan käyttöön, naapurimaat Baltiassa liittyvät NATOon ja integroivat tiivisti Eurooppaa. Välillä eurooppalaiset maat tiivistävät yhteistyötä ja välillä eivät. Viime vuosikymmenien muutosvauhti on ollut nopea, mutta arjessa sitä ei aina ole huomannut. Ja kun muutoksia syntyy, niin aina syntyy konflikteja. Kukaan meistä ei olisi pari kuukautta sitten voinut ajatella, että maailma muuttuu näin nopeasti. Muistan viimeksi vastaavassa tilaisuudessa 2015, kun olin kaupunginjohtajana maininnin Krimin sodan jälkeen oma lainaus omasta puheestani. Meidän tuleekin muistaa se, että pysyvätkin rakenteet ja järjestelmät voivat muuttua. Olemme saaneet perintönä veteraaneilta arvon, jota kenelläkään ei varaa hukata. Nykyisten ja tulevien sukupolvien tehtävänä jatkaa tämän arvon säilyttämistä. Viimeaikaiset tapahtumat ovatkin saaneet meidän entistä enemmän miettimään Suomen itsenäisyyden arvoa ja kuinka sitä tulee haalia. Nyt Suomea ovat kohdanneet aivan uudet haasteet. Viimeisten kahden vuoden aikana olemme olleet eräällä tavalla valmiustilassa koronan takia. Emme ole toipuneet siitä koronasta edelleen. Taloudelliset, koulutukselliset, elinkeinon näkökulmasta ovat haasteet ovat edelleen ympärillä. Oma kokemus koronasta oli ehkä valmiuslain osalta se, että en olisi ikinä uskonut, että Uusimaa eristetään koko Suomesta. Käytännössä tämä tuli esille niin, että vanhemmat asuivat kunnan rajalla ja ajoin heidän luokseen aina tarkastuspisteen kautta viedäkseen ruokaa ja täydennyksiä. Joka kerta kun ajoin puolustusvoimien tarkastuspisteen läpi, niin outo tunne oli mielessä. Muualla maailmassa tämä on normaalia. Mutta tästäkin selvittiin. Ja vaikealla tilanteella koronan aikana on hyvä huomata, että yhteiskuntamme pystyy toipumaan tästäkin, vaikka hieman haasteita on. Tämän vuoden alussa sitten oli ajatus, että päästään normaaliin. Mutta sitten naapurinen Venäjä, jonka kanssa kuvittelimme pystyvän järkevään vuoropuheluun, ottikin muut keskusteluvälineet käyttöön. Kuten tasavallan presidentti totesi helmikuussa, naamiot ovat nyt poissa. Enää viimeaikaiset keskustelut, uhkaukset ovat kertoneet sen, että missä maailmassa oikeasti elää. Siihen ei ole paljon sanottavaa. Euroopassa ja maailmalla vaikuttaa suuret poliittiset, taloudelliset ja sotilaiset voimat. Vanhojen pelaajien ympärille on tullut uusia pelaajia, jotka ovat nousemassa, Kiina, Intia. Mutta meidän kannalta on hyvä, että Eurooppa on taas löytänyt yhteisöllisyyden ja syyn, miksi pidämme yhtä. Aikanaan Euroopassa olleet sodat ovat kertoneet, että eurooppalaiset eivät enää halua tätä. Edelliset sukupolvet ovat rakentaneet meille siis hyvän paikan asua. Sotien jälkeen yhteiskunta rakennettiin hyvinvointivaltioksi, joka turvaa meidän perusoikeudet. Kuitenkin jokainen sukupolvi saa vuorollaan tämän arvokkaan perinnön hoidettavaksi. Ja tärkeintä on, että se hoidetaan hyvin ja säilyy jatkossakin. Yhteiskunta koettelee nyt monet asiat.
mutta meidän pitää muistaa, että hyvinvointiyhteiskunnassa aina vuodet kestävällä tavalla ja että se säilyy jatkossakin. Yhteiskuntanne kaikki ne laitoksine, yrityksine ja viranomaisen yhdistelmä on erittäin toimiva, kuten olemme nyt korona-aikana sen myös oppineet. Olemme korkeasti koulutettu ja kovasti työtä tekevä kansa. Ohjallakin on usean vuoden ajan tehty työtä valmiuden parantamiseksi. Omia turvallisuusrakenteita ja järjestelmiä on tarkastettu, olemme pitäneet kriittiset infrastruktuurit omassa hallinnassaan. Olemme aloittaneet rakentaa alueellisia valmiusjärjestelmiä ennen kuin oli koronaa ja tai tätä viimeaikaista Venäjän. Myös investointiohjelma on ilmestynyt, jos olet huomanneet kohta varautuminen, jota ei aikaisemmin siellä ollut. Niille veteraaneille, jotka itse olen aikanaan tutustunut, niin on ainakin kaksi yhteistä piirrettä. Toinen on valoisa mieli ja toinen on kiinnostus tämän päivän asioihin. Uskon, että luonnomme olevat veteraanit ja Lota ovat edelleen kiinnostuneita yhteiskuntamme tilanteesta. Tämän päivän paras kiitos veteraani on varmasti se, että suomalainen yhteiskunta, me suomalaiset, pidämme huolta tästä tilanteesta ja tunne siitä, että tehty työ ja mennyt hukkaan on palkitsevaa. Suomen osalta Suomi ei ole ikinä ajanut puolustustaan alasta varautumistaan ja siitä saamme nyt kiittää edellisiä sukupolvia. Naapurimaat ovat näin tehneet ja nyt kirivät meiltä kovasti takaisin. Jokainen sukupolvi käy omat kamppailunsa, talouskriisit, ympäristökatastrofit, terrorismiin. Monenlainen tiedonvälitys nykyyhteiskunnassa tuo ongelma kaikkien eteen heti ja nyt. Itse ajattelin historiaa tässä 30 vuoden aikana, kun aloitin nuorella Vänrikkinä 92 Uudenmaan sotilasläänillä tilannekeskuksessa, että en olisi ikinä uskonut, että lopetan uraani mahdollisesti Suomea ja NATO-liskojen alla. Sotienjälkeistä perintöä ja yhteisvastuua tarvitaan nykyään tällä hetkellä kaikkein eniten. Olemme kuitenkin nyt tilanteessa, jossa kaikki voi muuttua. Olemme pitkään saaneet nauttia rauhasta ja hyvinvoinnista, mutta nyt joudumme varautumaan taas uuteen. Parhaillaan käytävä keskustelu liittymistä NATOon meidän sukupolvien merkittävä teko tuleville sukupolville. Lopuksi sain viettää keskustella kenraali Ehrnroothin kanssa useamman tunnin ajan vuonna 1994, kun hänen kirjansa julkaistiin Lohjalla. Toimin hänen auton kuljettajana silloin Turusta Lohjalle ja takaisin sen päivän aikana. Häntä kiinnosti hyvin paljon oma koulutukseni silloin 80-luvun lopulla, 90-luvulla puolustusvoimaan. Mutta hän totesi yhdessä vaiheessa, niin kuin hän on julkisesti sanonut, että koskaan ei koskaan pidä jäädä yksin. Ja nämä näissä sanoissa on vahva viisaus. Ja sitähän olemme varmasti tällä hetkellä tekemään. Näillä muutamilla ajatuksilla toimitan teille kumminkin valoisaa veteranijuhlaa ja uskoa siihen, että asiat tulee meidän osalta hoidettua. Thank you.
aikoina olemme joutuneet kohtaamaan tuon sodan raadollisuuden lähinnä kuvatuntien ääreltä. Ukrainan kansa taistelee demokratiansa ja varsinkin itsenäisyyden puolesta. Itsenäisyyden puolesta taisteli meidänkin veteraanisukupolvemme. Vihollinen oli sama. Kiitos veteraaniemme. Olemme itsenäinen kansakin. Olin vuonna 1988 viemässä tervehdystä veteraaneille veteraanijuhlassa Laurentiussalissa. Siellä oli sali täys. Meitä oli siellä noin 500 ja siitä joukosta varmaan 2/3 oli sotiemme veteraaneja. Lotti ja Leski. Nyt meillä Lohjalla on tällä hetkellä veteraaneja 33. Heistä on miehiä 14 ja naisia 19. Yli puolet heistä asuu vielä omissa kodeissaan, joka on hieno asia, että näin voi olla. Veteraaniemme kotihoito ja kotiin vietävät palvelut on Lohjalla hoidettu erityisen hyvin. Näin totesimme kuukausi sitten veteraaniasiain neuvottelukunnassa saamastamme vuosittaisesta selonteosta. Aina Lohjalla on asiat veteraanien osalta hoidettu keskimääräistä paremmin. Kiitos siitä lankea täällä meilläkin juhlassa mukana olleelle Pentti Suppolalle. Hän loi veteraaneille sen mahdollisuuden, että me olemme pärjänneet siltä osin hyvin. Leskien asemassa on kyllä meilläkin vielä toivomisen varaa, varsinkin valtion tuen osalta. Lohja on kyllä hyvin tämänkin asian hoitanut, mutta valtion tuota enemmän olisi odotettu. Ensi vuoden alustahan nämä sote-asiat siirtyvät sitten hyvinvointialueille heidän vastuullemme, mutta me tulemme seuraamaan hyvin tarkasti, että veteraanien palvelut eivät huonontuisi. Lähivuosina varsinaiset veteraaniyhdistykset lopettavat toimintansa ja muuntuvat sotiemme 1939-45 veteraaniyhdistykseksi. Tämä olisi saattanut jo olla pidemmälläkin tämä muuntuminen, mutta tämä koronapandemia on myöhästyttänyt tätäkin asiaa, niin kuin monta muutakin. Länsi-Uudenmaan sotiemme perinneyhdistys, joka käsittää Lohjan, Viihdin ja Karkkilan, se yhdistys perustetaan vielä tänä vuonna. Mutta se ei tarkoita sitä, että se rupeaa vielä tänä vuonna varsinaisesti toimimaan. Toiminta alkaa sitten, kun tämä uusi yhdistys on hyväksytty Tammenleevan perinneliiton jäseneksi. Siihen menee vielä aikaa vuodesta kahteen. Paikkakunnittain kukin kunta hoitaa perinneasiat, paikalliset toimintatavat säilyttäen, vaikka tällainen perinneyhdistys tullaan perustamaan. Veteraanien toivomus on, että muistaisimme tulevaisuudessakin, meillä on vapaa itsenäinen Suomi, pitäkäämme siitä huolta. Ansiot itsenäisyydestämme lankeavat veteraanisukupolvellemme ja sankarihaudoissa lepääville pojille.
Olisi toivottavaa, että koulujen oppilaat, joko 8. tai 9. luokalla olevat opettajineen, viettäisivät vaikkapa yhden historian tunnin sankarihaudoilla. Vaikkapa vain toteamassa, kuinka nuoria kaatuneet miehet olivat. Siellä se on kiveen kirjoitettu. Veteraanit kiittävät tämän juhlan järjestäjiä, Etelä-Lohjan aliupseereita, maanpuolustusnaisia, Lohjan reserviläisiä ja Uudenmaan reserviläissoittokuntaa sekä tietysti Lohjan kaupunkia ja seurakuntaa tästä isänmaallisesta ja lämminhenkisestä juhlasta. Päätän veteraanien tervehdyksen veteraanin iltahuudon sanoa. Hoivatkaa, kohta poissa on 4. Muistakaa, heille kallis joulumaa. Kertokaa lasten lapsille laulun. Himmetä ei muistot koskaan. Sotiemme veteraanit, Lota, kutsuvieraat, hyvät ystävät. Aivan ensimmäisenä haluan kiittää tästä mahdollisuudesta tuoda puolustusvoimien tervehdys tähän teidän arvokkaaseen juhlaan. Elämme erikoisia aikoja. Venäjän hyökkäys Krimille 2014 ja sodan laajentuminen nyt helmikuun 24. päivä täysimittaiseksi sodaksi Venäjän ja Ukrainan välillä on järkyttävää. Toisen maailmansodan jälkeiset kuvitelmat siitä, että Euroopassa ei enää sodittaisi, ovat kerralla poispyyhkäistyjä. Eurooppalaiset ja suomalaiset siinä mukana joutuvat arvioimaan nykyistä tilannetta ja tulevaisuutta täysin uudella tavalla. Paluuta menneeseen ei enää ole. Teidän veteraanisukupolven kokemukset sodista ja niiden jälkeisestä Suomen jälleenrakentamisesta ovat olleet raskaita taakkoja. Siksi olisikin suonut, ettei teidän olisi tarvinnut kokea enää tilannetta, että Euroopassa taas soditaan, ja kenties palauttaa mielinne niitä ajatuksia, mitä ukrainalaiset parhaillaan kokevat ja tulevat kenties kokemaan tulevaisuudessa. Arvoisat kuulijat, tämän vuoden aikana on mediassa keskusteltu runsaasti ilmavoimien hävittäjähankinnasta, merivoimien laivuehankinnasta, maavoimien valmiusjoukoista, sotilaallisesta liittoutumisesta tai vaikkapa kertausharjoituksista ja niiden lisäämisestä. Suomen sotilaallisen maanpuolustuksen kehittäminen ja varautuminen ovat olleet poikkeuksellisen suuren huomion kohteena. Tähän liittyen haluan kertoa teille yhden lyhyen tarinan omalta uraltani noin 5 vuoden takaa. Noin 5 vuotta sitten palvelin ilmasotakoulussa Jyväskylässä joukkoyksikön komentajana. Ja tuolloin Jyväskylän kaupunki järjesti kaikille sinä vuonna 85 vuotta täyttäneille tai myöhemmin sinä vuonna täyttäville veteraaneille syntymäpäivän juhlaa. Minä sain tuolloin kunnian viedä puolustusvoimien tervehdykseen heidän syntymäpäivän tilaisuuteensa. Tilanne sujui hienosti ja asiat etenivät sujuvasti. Kahvitteluvaiheessa istuin pöydässä edestä veteraania vastapäätä, joka oli kotoisin menetetystä Karjalasta. Hän oli kovin kiinnostunut ja kyseli paljon varusmiesten tämän päivän koulutuksesta ja sisällöstä. Aivan kuten juhlapuheessakin tuli ilmi, niin veteraanit todellakin ovat kiinnostuneita siitä, mitä tapahtuu tämän päivän maailmassa ja nuorten miesten elämässä. Kerroin hänelle meidän koulutuksesta ja tuskailin sitä, että kuinka vähän aikaa heidän koulutukseen on ja kuinka paljon varusmiesten pitäisi ehtiä oppimaan heidän lyhyen varusmiespalveluksensa aikana.
Tämän jälkeen tämä kyseinen veteraani tarttui minua pöydän yli käsistä kiinni, katsoi suoraan silmiin ja sanoi: "Kuule Markku, ei sillä ole niin suurta väliä, että ehtiikö ne varusmiehen oppimaan kaikkia niitä asioita ihan kunnolla. Tärkeää on kouluttaa se, että tarvittaessa he yhdessä haluavat tehdä sen, mitä heitä pahassa paikassa vaaditaan." Hän jatkoi vielä, että ei mekään silloin osattu sodassa niin hyvin niitä kaikkia tarvittavia juttuja tehdä, mutta yhdessä me haluttiin hoitaa omat tehtävät, ja ei se loppujen lopuksi niin kovin huonosti mennyt. Niinpä, ei mennyt huonosti, ei todellakaan. Te veteraanit hoiditte oman osuutenne esimerkillisesti, ja siitä voimme olla teille ikuisesti kiitollisia. Haluan tällä tarinalla kertoa sen, että kaikista tärkein asia maanpuolustuksessa on maanpuolustustahto sekä halu ja kyky toimia yhdessä. Ilman maanpuolustustahtoa ei käyttöön hankittavilla uusilla välineillä ja suorituskyvyillä ole mahdollista saada aikaan sitä vaikutusta, jota varten ne hankitaan. Tästä syystä meidän on vaadittava myös jatkossa korkeaa maanpuolustustahtoamme ja mahdollistettava kansalaisten osallistaminen ja osallistuminen maanpuolustuksesta käytävään keskusteluun. Hyvä juhlayleisö, Suomen puolustuksen keskeinen kynnysasejärjestelmä, maanpuolustustahto, on Venäjän Ukrainaa vastaava aloittaman sodan seurauksena korkealla. Sodan vaikutukset näkyvät meillä Suomessa entisestäänkin lisääntyneenä maanpuolustustahtona, jonka kulmakivinä ovat muun muassa kokonaismaanpuolustuksen käsite ja vapaaehtoisuus. Kokonaismaanpuolustus mahdollistaa meidän kaikkien osallistumisen maanpuolustukseen kykyjensä, osaamisensa ja halujensa mukaisesti. Osalla maanpuolustuksen tehtävät koostuvat sotilaallisista tehtävistä, osalla yhteiskunnan kriittisten toimintojen turvaamisen tehtävistä ja osalla, joilla ei ole sijoitusta sotilaallisissa tai näissä kriittisissä tehtävissä, heidän on mahdollista hankkia poikkeusoloissa hyödynnettävää ja tarpeellista kyvykkyyttä erilaisten järjestettävien kurssien kautta. Reserviläisten kiinnostus maanpuolustukseen on Ukrainassa käytävän sodan myötä moninkertaistunut ja muuttunut sanoista teoiksi. Ihmiset ottavat tänä päivänä yhteyttä puolustusvoimiin päivittääkseen tietojaan, kysyäkseen neuvoa ja kertoakseen halukkuudestaan maanpuolustukseen liittyvään toimintaan osallistumisesta. Samalla tavalla kansalaiset ovat rynnänneet ennennäkemättömin joukkojen maanpuolustuskoulutuksen, reserviläisjärjestöjen ja vapaaehtoista maanpuolustustoimintaa järjestävien tahojen tarjoamiin koulutuksiin. Voin sanoa, että en ole koko 30 vuotta kestäneen urani aikana nähnyt koskaan samanlaista maanpuolustustahdon konkretisoitumista. Arvoisa kansallisen veteraanipäivä juhlayleisö, meillä Suomessa on maanpuolustukseen liittyvät asiat puolustusvoimien näkökulmasta erittäin hyvässä tilanteessa. Pidetään me kaikki yhdessä huolta siitä, että maanpuolustukseen liittyvät keskeiset asiat, maanpuolustustahto, maanpuolustukseen liittyvät taidot ja maanpuolustuksessa tarvittavat välineet ovat ja tulevat pysymään myös jatkossa tarvittavalla tasolla. Tämä on mielestäni oikea tapa kunnioittaa veteraanien työtä ja varmistaa heidän työnsä jatkuvuus myös itsenäisen Suomen tulevaisuudessa. Oikein hyvää kansallista veteraanipäivää puolustusvoimien taholta. Kiitos. Arvoisat veteraanit, Lota, hyvät naiset ja herrat. Sota on tullut lähelle. Julma sota Ukrainassa, silmitön tuhoaminen ja tappaminen on tullut näkyväksi meidän turvalliseen arkeemme. Se tekee elämästä epävakaata, huolettaa meitä tavallisia ihmisiä. Pelko hiipii sydämeen samaan aikaan, kun uutta maailmanhistoriaa kirjoitetaan silmiemme edessä. Kunniakasta ja pyyteetöntä historiaa kirjoitettiin myös noin 80 vuotta sitten täällä rakkaassa kotomaassa kohtalon vuosina Suomen talvia jatkosodassa.
Silloin Suomen miehet ja naiset puolustivat tämän maan itsenäisyyttä etulinjassa yksituumaisesti Neuvostoliiton ylivoimaa vastaan. Kaikki kansankerrokset käsittivät, mistä oli kysymys, itsekyydellä, omalla edulla tai rahan mahdilla ei ollut sijaa. Oltiin samaa puolta. Asiat pantiin tärkeysjärjestykseen ja siitä järjestyksestä me suomalaiset olemme saaneet nauttia vapaassa maassa, länsimaisessa demokratiassa. Suomalaisille niin tärkeiden arvojen puolesta monet antoivat henkensä, oman tulevaisuutensa, menettivät kotinsa ja terveytensä, jäivät orvoiksi. Kaikkien näiden raskaiden uhrauksen ansiosta meille jäi perinnöksi oma maa, joka on oikeusvaltio, on hyvinvointivaltio, demokratia, jossa on vapaat vaalit, on sananvapaus ja mielenvapaus. Meitä ei kontrolloida, jokainen täällä voi elää omaa elämänsä rauhassa. Tästä kaikesta olemme velkaa, kunniavelkaa ja kiitollisia veteraaneille, joille koti, uskonto ja vapaa isänmaa olivat arvoja, joiden vuoksi taisteltiin ja kaikki uhraukset tehtiin. Tänäänkin Suomen liput on nostettu salkoon vapaan maan merkiksi, ja se perintö velvoittaa meitä kertomaan itsenäisyyden raskaasta hinnasta totuudenmukaisesti lapsillemme ja heidän lapsilleen, jotta emme koskaan unohtaisi. Arvoisat veteraanit ja lotat ja juhlavieraat, minulle on suotu tänään mieleinen tehtävä Lohjan kaupungin puolesta kiittää teitä, veteraanit, vapaasta isänmaasta, jossa jokainen voi elää omaa elämäänsä ja nauttia ja arvostaa niitä asioita, jotka ainoastaan itsenäisessä Suomessa ovat mahdollisia. Arvoisat sotiemme veteraanit, hyvä juhlaväki. Olen Joel Trumpist, opiskelija Lohjan yhteisyseon lukiosta. Minulle on ilo päästä tuomaan nuorten tervehdys teillä. Ensin tahdon kiittää teitä, sotiemme veteraani. Uskon puhuvani nuorten puolesta, kun sanon, että kunnioitamme teitä suuresti. Kunnioitamme teitä, koska annoitte suuren panoksen, jopa vaaransitte henkenne, puolustaaksenne isänmaatamme ja pitääksenne siitä huolta. Piditte huolta perheistänne, ystävistänne ja läheisistänne. Ja puolustitte kaikkia niitä arvoja, jotka koemme tärkeiksi ja joiden olemassaolon itsenäisenä pysyminen mahdollistaa. Toinen asia, jonka ilmaistessani uskon edustavani nuoria, on huoli tulevaisuudesta. Viime vuosina olemme kohdanneet monenlaisia kriisejä. Päällimmäisenä mieleen tulee Ukrainan sota. Kukaan tuskin osasi ennustaa, että edellisten sotien veteraanit joutuisivat vielä näkemään uuden sodan Euroopassa. Ukrainan sota ennen päällimmäisenä kriisinä oli korona, ja se jatkuu edelleen. Se on näyttänyt meillä, että globalisaation myötä kasvaa myös riski globaaleille pandemioille. Näiden lisäksi ilmastonmuutos ei ole kadonnut minnekään ja odottaa yhä ratkaisuja. Nämä ovat haasteita, joiden keskellä meidän nuorten, uusien versojen, tulevaisuus jatkuu. Emme kuitenkaan saa unohtaa teitä. Ennenkin on selitty äärimmäisissä oloissa ja uudet haasteet eivät ole ylitse pääsemättömiä. Te olette toivoa antava esimerkki juuri siitä. Täten siis kiitän teitä. Oikein hyvää veteraanien päivää.
äänestäneet jälleen veteraaneja ja myös heidän uhrauksensa mahdollistaneita, jotka 30- ja 40-lukujen taitteessa tekivät osansa Suomen hyväksi. Siitä on maksettu kallis hinta. Hinta näkyy hautausmailla ja se näkyy sodan läpikäyneiden ja haavoittuneiden arjessa läpi elämän. Tämänhetkisessä tilanteessa toivomme varmasti kaikki, että viimeiset sotiemme veteraanit saisivat elää elämänsä loppuun rauhan aikana. Rukoilen monen muun tavoin rauhan säilymistä. Monille tutussa virressä asiaa kuvataan sanoin. Sun kätes, Herra voimakkaan, suo olla turva Suomen maan. Seppelpartiot, olkaa hyvät. Lähetämme seppelpartiot kiville seisten Narvan marssin sävelin.